Tervetuloa Tallinnaan. Mä oon täällä pari päivää jo odotellutkin. Lähdetään pitämättä puheitta heti ensimmäiseen paikkaan. Tuottaja onkin varannut meille oikein mukavan taksikyydin. Teillä on tilattu taksi Katriarkiin. Joo. Hyvä. Ei muuta kuin mennään sitten. Joo, ei muuta. Sanon laittaa laukea. Siis tää on ihan mahtavaa. Täältä saa oikein hyvää palvelua selvällä suomen kielellä. Mitäs tää tämmönen on mahdollista? No, tämä on suomalainen taksiyritys ja tarjotaan sitä palvelua niin kuin suomen kielellä. Onko teillä Suomessa siis myös taksitoimintaa? Kyllä, että Pirkanmaalla on ylitaloyhtiöt, on myös Suomessa ja on 75 autoa. Niin, että isosta firmasta on kyse. Kyllä. Kuinka kauan te olette täällä Tallinnassa nyt toiminut? Se on joulukuun alussa on ensimmäinen auto lähtenyt liikenteeseen. Kauanko sä oot silloin heti alusta tullut itse mukaan? Joo, kyllä. No, onko sä täällä aiemmin ajanut taksia täällä Tallinnassa? Mä oon ajanut nyt pikkusen vajaa 2 vuotta. Onko tässä jotain eroavaisuuksia ajaa täällä taksia, kun vertaa esimerkiksi vaikka Suomeen? No ei ole sinänsä mitään eroavaisuuksia. Asiakkaat on, toki ne on niitä samoja suomalaisia kuin siellä Suomessakin ja toki sitten on ne niin kuin virolaiset asiakkaat myös on, mutta en mä näe sillä mitään suurta eroavaisuutta. Näkyykö suomalaisten juhlainto taksinkuljettajan silmi? No kyllä, se joskus viikonloppuisin näkyy. Mutta kyllä, suomalaiset aika sillä siistiä porukkaa on, että hyvin vähän on mitään. Ja onhan se omalla tavallaan tietysti turvallista, kun taksinkuljettajakin puhuu sitten samaakin, että jos ei satu itse osaa eestikieltä, niin kyllä. Se on varmasti niin kuin mukavampaa. Niin. Tää on hieno homma. Me mennään kattoon Kumuun nyt sitten vähän taidetta. Joo, se on. Nautitaan kyydistä. Se on tosi suosittu paikka. Mistä asiakas pystyy teitä sitten tilaa? No, tietysti on niinku kotisivun kautta löytyy yhteystiedot tilataksi.net ja sitten on toki niinku puhelinnumeron kautta. Elikkä 566 60556. Ja sen voi tilata myös ennakkoon esimerkiksi vaikka satamaa. Kyllä. Se on loistava palvelu, kun välillä siinä satamassa on aika hurja toi meininki, kun tietysti kun purkautuu yhtäkkiä niin paljon ihmisiä siinä, niin siinä on välillä vaikea saada taksia, niin toihan on niin kuin loistava palvelu, varsinkin jos on paljon tavaraa mukana. Niin. Kyllä. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. Kiitos. Varmasti tulee käyttöön. Joo. Kiitos. Moi moi. Kiitos samoin. Moi moi. Ollaan käyty monta kertaa tässä ovella ja tällä kertaa viedään teidät oikein tonne sisään asti katsomaan Kumun näyttelyitä. Yksi paikka, missä Kumussa täytyy käydä aina, on tää Puhuvat päät -huone. Tää on aika mielenkiintoinen.
taas vaikuttava käynti täällä Kumussa ja erityisesti tämä Team Lab-näyttely, joka on vielä täällä Kumussa nähtävillä 7.5. asti. Kannattaa tulla kattoo. Kiireisen elämän keskellä se oli aika mukava rauhoittumisen paikka. Käsikirjoittaja tuottajamme vakiomajoituspaikaksi näillä Tallinnan viimeaikaisilla reissuilla on valikoitunut Kalev Spa. Käydäänpä kurkkaamassa, miltä huone ja muut palvelut näyttävät. Nyt on kirjautuminen hotelliin hoidettu, siis jatketaan matkaa. Seuraava tutustumisen kohde on Galla Bar. Se on välioluen paikka. Tämä paikka on ihana tuulahdus menneiltä ajoilta. Jotenkin kaikki tämä nykymaailman hektisyys pysähtyy, kun tulee tänne kellariin ja tilaa oluen tässä. Et suosittelen kyllä käymään, jos haluaa pientä sellaista rauhoittumisen hetkeä, että on hyvin lähellä, vähän niin kuin Solariksen takaovilta kun tulee, niin ehkä 100 metriä. Nyt se on välioluen paikka. Nälkä pääsi yllättäen näiden välioluiden jälkeen. Ei muuta kuin ruokapaikkaa etsimään. Tänne päin. Ei kun siis tänne. Tämänkertaiseksi lounaspaikaksi valikoitui Mauruse Pub, joka on ehkä 200 metriä etelään päin tuosta Solaris-keskuksesta. Tää on aika eksoottisessa paikassa, tänne täytyy tulla vähän niin kuin talon, no oisko sisäpihalle tai sivupihalle nyt ainakin, ja kellariin. Mutta täältä löytyy täysverinen pubi, jossa on paljon hyviä oluita ja ruokaa hyvää. Tällä kertaa me otettiin kermaista kanaa. Ihan pimeä hyvä. Tämänkertainen reissu alkaa kääntyä loppupuolelle, mutta matkan rentouttavin hetki on vielä edessä. Eli takaisin Kalev Spaahan.
Siinä oli tämänkertainen reissu. Ja se päätetään tietysti perinteisin meno. Elikkä Kalevi Spa, Oasis Kylpylä. Moi moi!